No niin, tervetuloa jatkamaan Valverin kanssa Litskären Modea FIFA 16. Ja tähän heti kärkeen täytyy sanoa tuosta edellisestä osasta sen verran. En tiedä tässä vaiheessa vielä, miten mä oon ratkaissut sen renderöintivaiheessa. Mutta siinä oli raakamatskussa sellaista bugia, että ne äänet, tai se ääniraita kaato ton Sony Vegasin koko ajan. Ja mä jouduin siitä ottamaan yhden toiminnon pois päältä. Mä en tiedä, vaikuttaako se nyt kenties sit siihen varsinaiseen jaksotuotokseen sillä tavalla, että siinä ei potentiaalisesti kuuluisi peliääniä ollenkaan. Tai että ne kuuluisi jollain tietyllä tasolla, mä en oo siitä varma. Mutta jos tätä alkaa esiintyä enemmän, niin mun täytyy sitten alkaa etsiä ratkaisua siihen kenties hakemaan päivityksiä tuohon HDPVR 2 ja katsoa, että jos se ratkaisis ongelman. Ja tässä ei Jalkovski, Chambers, Smith, Perra, Barr, Orr, Scusi, Van Overem, Maitland, Niles, McColbrick, Sears. Kovia kavereita, varsinkin Jonathan Barr ja toi Sears on mulle tuttu kaveri. Jostakin aikaisemmasta, kun se sieltä samalta ajalta, milloin oli Sam Baldockin meikäläisellä käytössä West Hamissa. Nyt on kyllä niin huono syö, että mä en tiedä mitä mä hain. Tai siis tiedän joo mitä hain sinne toiselle puolelle, mutta onneksi Sears tällä kertaa temposin jonnekin ihan muualle kuin minne piti. Hyvä syö, että keskustan Van Omeren. Löytyy tilaa, blokataan Bambaa, hyppää sinne eteen, kokenut kaveri. On taistellut, on ottanut monta blokkia joukkueelle tällä kaudella. Iästä huolimatta siinäkin syöksyy suorastaan siihen eteen, ettei vaan McCordrick saa mitään osaa kehostaa siihen väliin ja pystyy ohjaamaan maalia. Kulma kuitenkin seurauksena, katsotaan miten hoidetaan. Hoidetaan vähän heikosti, mutta Bamba on jälleen paikalla, huono syöttö kuitenkin. Pääsee ohi. Pelaa keskustaan ja sinne tulee Alex Movat siihen väliin ja pistää pallon häkkiin. Sieltä tullaan keskelle. Pakkien keskeltä ovat vähän niinku ohjaa suoraan päin Jalkovskia, mutta se on niin läheltä, että siinä ei oikeastaan pysty veskari minkäännäköistä järkevää torjuntaa harjoittamaan, ja itse asiassa se merkataan Partos Jalkovskin ohjaus maaliksi. Nyt Jorfa siihen väliin, ihan että sulla ei ole ihan, että se kahteen ollaan. Nyt pääsee siitä Domiin Kioffa, joka on kaventanut sen keskelle, kun ilmeisesti Potakka... No en tiedä, pitikö Potakkakaan hirveän hyvin leveyttä siellä, mutta ilmeisesti Jorfa ainakin koki, että siellä ei ole mitään tilaa siellä aidalla. Ja on tullut aivan keskelle Domiin Kioffaa ja siitä syöttää. Ja siitä viimeistelee Kelechi Henats, oliko kauden 23. maali. Osa on tehnyt minä ja osa on tullut Kelechille simuloiduissa otteluissa, mutta on kyllä ollut. Lopulta sitten tiettyjen kuivien, tai pitäisikö sanoa pikemminkin, että ruuti on ollut märkää jonain kausina ja siksi ei onnistunut 24. maali championshipissa. Nyt on loistava keskitys. Mä vähän jo puoliksi odottelin puoliaika vihellystä ja olin hiljaa. Sieltä tulee laitaan pallo, se taitaa olla. Onko se Sears? Eikö niinku Sears on puskemassa, mutta se taitaa olla Scusin keskitys itseasiassa, joka tulee mainiosti siihen puolustukseen ja maalivarin väliin. Loistavasti ajoittaa juoksunsa Sears. Ja näin kavennus kahteen yhteen. Keskitään sinne, siellä on miehiä, miten? Mikä toi oli? Nää kattokaa! Okei, no oli se vissi paitsi jokin, mutta miten siis Movat ei tosta tee? No joo, aivan selvä paitsi, mutta edelleenkin ihmettelen, miten en tee. Sitä ei taida tähän näkyä, mutta täytyypä kelailla sitten raakamatskua. Kun menettää perralle. Sears. Ja nyt on loistava paikka McCordrickilla ulkotolppa. Ai, näitä ei saa päästää nyt tämmösiin. Sielläkin tapahtuu pallon menetys. Ipswich kääntää nopeasti ja McCordrick ampuu ulkotolppaan. Se oli todella lähellä. Roberts menettää nyt siellä, näin vielletään peli poikki ja näin voitetaan myös 2-1. No, siinä oli ne
eka puoli ja hyvät hetket meillä, sanotaan niin, ja sitten oli taas ehkä vähän semmoista keskiverrompaa tekemistä. Tällä kertaa se onneksi riittää vierasvoittoon, ja nyt on se seuraava ottelu, on se erittäin, erittäin mielenkiintoinen ottelu. Queen's Park Rangers ja vastaan, ja nyt katsotaan sitten, että minkälaista asetelmista siihen tullaan lähtemään. Tänään ei ollut peliä QPR:llä, Middlesbrough hävisi jälleen, joten edelleen näyttää suoran nousupaikka suorastaan nyt jo lähes varmalta, mutta miten toi sitten QPR 38. ottelu, anteeksi 39. ottelu, niin se nähdään sitten ihan kohta. Sitä ennen vedetään players trainingit. Ipswich Town 1, Leeds United 2, Middlesbrough 0, Derby County 2, Preston North End. Ja näin kehitys tulee kyllä koko ajan. Ajan kivasti. No Movat voisi tietysti vähän ehkä parantaa. Et jos kyllä lähtee treenaamaan jotain toisia attribuutteja noitten sijaan. Nyt nää Cooperin palkat ennen kuin mä unohdan tämän, koska mä en välttämättä kuitenkaan halua, että tämä mies katoaa mihinkään tästä porukasta. Mä otan täältä transferin puolelta nyt pikkasen finance-säätöä ja varmistan sen, että mulla nyt riittää toi palkanmaksukyky sitten. Mä laitan ton verran, niin ei se enempää voi haluta lisää palkkaa. Joku voi tavallaan miettiä, että miksi sä nyt tarjoaisit välttämättä Cooperille jatkoa, kun se ei ole mikään integral part sun joukkuetta. Ja se on totta, se ei ole tällä hetkellä mikään ykköspuolustaja, mutta se on kuitenkin sellainen nuori puolustaja, joka ei ole ihan heti poistumasta tästä squadista toisin kuin vaikkapa kenties Bambaa tai Bellucci. Ai ai, sillä on tällä hetkellä luvattu important first team player. No. Jos mä laitan ne do not specify, niin katsotaan mitä se sanoo. Cooperin hyväksi tarjouksen, vaikka en tosiaan antanut tarkkaa roolia. Kyllä se on näköjään... Oho, Cooper on pelannut yhden ottelun jo enemmän meitä. Mites paljon ne on tässä välissä oikein pelannut? Nehän oli pelannut yhden vähemmän kuin me. Elikkä periaatteessa nyt, jos me napataan tästä voitto, niin me mennään kahden pisteen turvin johtoon. Ja meillä on silti yksi ottelu vähemmän pelattuna, jos nyt oikein ymmärrän tämän meidän tilanteen. Eli nyt on todella herkullinen paikka yrittää napata voitto vieraista Loftus Roadilta. Jaa. Mä luulen, että tähän otteluun otetaan Bayram tonne oikealle. Mulla jotenkin on sellainen kutina, että isoihin otteluihin Bayram on tavallaan vielä parempi, vaikka kokonaisuutena Iorfa on ehkä vakuuttava pelaaja, semmonen jässikkä siinä ja on nopeakin kokoiseksi, mutta jotenkin näihin isoihin otteluihin tykkää kyllä heittää aina välistä Bayramia tonne. Haastaa väkisin laidassa Perch ja Perch tulee vastaan. Roberts vielä Perchin tapalla uudestaan keskittää. Nyt siellä on mies, mutta on luo pitää ihan se pihdeissään. Luvat. Cook. Lataa sieltä ja Cook lataa! Cook lataa tommosen samanlaisen putoavan pallon sinne alanurkkaan, mitä pari ottelua sitten. Tai se on edellisen jakson Derby-ottelu, jossa Cook lataas vastaavanlaisen maalin. Sieltä 16 ulkopuolelta. Ja näin Leeds kannattajat, jotka on matkustaneet Lontooseen, iloitsevat siinä Target ja Movat. Ja nyt on tilaa, siinä huomaa sen. Ja ei muuta kuin alanurkkaan. Sandrew. Sherry. Oistava syöttö Austin. Charlie Austin. Keskittää Bayern välissä. Tällä kertaa ei tuikata omiin. Cooper panostaa tällä hetkellä todella voimakkaasti hyökkäämiseen. Ja se näkyy, nyt ollaan aikamoista pulassa. Jos me päästäisiin tuolta ahdingosta ylös, niin silloin meillä tulisi tiloja yrittää vielä lisää johtoa. Tällä hetkellä ahdinko on kuitenkin suuri. Movat nyt olisi siellä menossa. Keletsi, Ihia, Natsuo, mitä tekee Keletsi nyt? Haastaa Angelaan, tulee keskustaan vetää, mutta Adrian helppo torjunta. Adrianhan siellä on maalissa, eikä mikään McCarthy. Miksi mä luulin, että siellä on McCarthy?
surkea kulma. Suorastaan hirveä. Philips jatkaa. Austin on siellä ja Sylvester torjuu ensimmäisen, mutta ei torju toista. Philips pääsee pistämään vähän ilmaisiksi pallon siitä sisään. Näin se käy. Siinä pikkasen ehkä lähin innokkaasti tuonne laitaan, mutta sitten panostanut Brassien loppuun asti. Ja Austin voittaa isona miehenä tuon ekan pallon. Sen torjuu. Sylvesteri toiseen palloon, ei ehdi kukaan. Philips yhteen. Loistavasti tulee Byron mukaan vielä. Sen Byron tulee mukaan vielä. Pelaa sinne takatolpalle. Siellä on De Jong, mutta ei saa puskettua kohti maalia. Philips. Tuleeko ohi Roberts? Kyllä muuten tulee. Pallo tulee keskustaan. Siellä on Jerry. Ei mene. Kiinni. Nyt pallo pois. Huhhuh. Nyt pitää saada muuten vaihtoja aikaiseksi. Pieni hengähdystauko tuohon noin. Siinä on loistava paikka. Loistava paikka QPR:llä siirtyä johtoon, mutta eivät käytä sitä paikkaa. Otetaan Philipsi kentälle, meidän Philipsi. Tää on nyt saman tien kyllä Wood isona miehenä tuonne kärkeen. Ja loistava se, että nyt on sen paidan. Latu on aivan auki. Takaviisto syöttö. Wood, mikä asento ja mikä johtomaali. Meinasin kutsua sitä voittomaaliksi, mutta onneksi se tää niin tyhmä on, että jinxasi itteni niin pahasti. Mikä toi asento on? Ja mikä toi Adrianin torjuntayritys on? Herppa match. Joo, no. Sieltä lähtee pystysyöttöön diakiteen. Laukaus lähtee taket vuokkaan. Uusi veto. Taket jälleen edessä. Nyt on Veska, nyt on Adrian ylhäällä. Kaikki on siellä ylhäällä. Pallo tulee maalille ja Austin puskee, mutta ohi menee. Ei tule enää paikkaa, se on siinä. Se on kärkiottelun voitto. Tässä ehkä kuulostaa vähän innostuneemmalta, mutta jotenkin tää oli vähän sekainen ottelu. Ja tuo loppu varsinkin oli itseltä aika huono peliä. Kuitenkin eka puolien jälkeen laukaustatsikin oli meille, mutta tuolla tokan puolella kyllä niinku oltiin aika syvissä vesissä. Onneksi meidän kannalta kaivettiin niitä, me sieltä vielä voiton tielle. Mietin vaan edelleen, pidetäänkö niin sanotusti perinne, no en tiedä perinne, mutta siis pidetäänkö systeemi hengissä, että tämä Birmingham-ottelu simuloidaan. Se tarkoittaa sitä, että riskeerataan toi periaatteessa yhden ottelun etu QPR, mutta hitot, kyllä mä luulen, että mä sen teen. Mä oon sitä tähänkin asti noudattanut nyt alettua niin näitä tekemään, niin lähes orjallisesti teemme sen uudestaan. Bergwijn on pettynyt, kun ei pystynyt starttaamaan, mutta tulee varmasti starttaamaan vähintäänkin tuon seuraavan jakson alun. Olikohan se Barnsley vai Bristol City-ottelu? Taisi olla Barnsley-ottelu. Mä luulen, että pidetään tässä kyllä ihan tää tuttu miehitys. Ja sieltä se Simi lähtee käyntiin. Nyt pojat, nyt olisi kiva pitää tää etu suhteessa QPR:ään, mutta miten käy Roberts ottaa korttia? Se ei ole hyvä juttu. Bray! Tämä on vienyt Birminghamin johtoon, mutta ihan Nacho on tasoittanut melkein välittömästi Ervin kentälle. No niin, hyvä. Nyt tekee taas siellä kyllä apukoutsi ihan omia juttu. Ihan Nacho loukkaantuu. No niin. Nyt mä arvasin, että tää Simin käyttö jossain kohtaa puree nilkkaa ja nyt se ainakin puri nilkkaa siinä mielessä, että Keletsi on laastarilla ainakin pois. En tiedä, oliko semmonen vamma, että jouduttiin vaihtamaan pois, vai oliko se kentällä ton laastarin kanssa loppuun asti, mutta mä vedän tohon tähän seuraavaan otteluun, ja nythän se meille näkyy tässä. Se on 2 kuukautta Keletsi pois, ja nyt se maksaa. Nyt se simulointi meille maksaa. Nyt jos koskaan, niin on Chris Woodin paikka näyttää, että mikä se on miehiään
Eli kakkoskuodilla se meinasi lähinnä nyt sitä varmaan, että tosiaan, no, periaatteessa voisin laittaa kyllä tota, tuon Philipsin tohon pohjalle ja sit nostaa slotin tohon kymppipaikalle ensi jaksoon, mutta joo, no ehkä tää simulointi nyt toi tietyllä tavalla omaa jännitystä tähän. En mä tätä nyt varsinaisesti hakenut, että tähän saadaan draamaa tähän loppukauteen, mutta nyt sitä vähän niin kuin saatiin tilaamattakin. Mutta minä kiittelen katselemisesta ja jään tänne virittelemään tota seuraavan osan avauskokoonpanoa ja nähdään sitten niiden seuraavien videoiden parissa. Moi moi!